miten mä niin itse elän omaa unelmaa on se, että mä oon joskus päättänyt, että mä haluan lähteä maailmalle kuvaamaan ja toteuttaa sitä omaa tekemistä, mikä on ollut aika vahvasti omaa unelmaa ja niin saa tehdä sitä omaa juttua. Ja sitten yksi päivä vaan päättää, että nyt niin aika, että mä lähden. Ja sen jälkeen sä otat tiettyjä riskejä ja uhraudut sen eteen, että sä pääset sitä omaa unelmaa toteuttaa. Uhrautuminen semmoisen asian eteen, mitä itse rakastaa, niin se tuntuu hyvältä ja oikealta. Että niin lähtee pitkäksi aikaa maailmalle kuvaamaan, sä oot todennäköisesti pitkiä aikavälejä poissa kavereiden luota, perheen luota. Rahallisesti saattaa olla tiukkaa, että ei välttämättä ehkä ole sellaista niin perus kuukausipalkkaa. Tavallaan niin joutuu joka kuukausi vähän miettimään ja tekee niin töitä sen eteen, että saa niin rahaa ja sitten joutuu välillä joutuu tekemään sellaisia töitäkin, että mitkä ei tavallaan koske siihen omaan ammattiin ollenkaan. Se, että sä saat rahaa kasaan ja pääset lähtemään jonnekin. Se kasvattaa myös ainakin mua kuvaajana silleen, kun on erilaisissa töissä. Siis sä pystyt samaistumaan siihen, mitä ne ihmiset kans kokee. Et silleen, jos sulla sattuukin tulemaan semmonen kuvauskeikka, että sä lähdet jotakin semmoista ammattiryhmää kuvaamaan, missä sä oot tullut töissä joskus, niin sulla on lähtökohtaisesti paljon syvempi näkökulma siihen, kuin jollakin, joka ei ole ehkä todennäköisesti edes kokenut sitä samaa ammattia. Siinä on semmoinen voittajafiilis sen jälkeen, kun se ajanjakso, kun oot tullut töissä ja sä oot saanut se tavoitetun rahaa tai päämäärän saavutettua, niin sä pääset lähteä taas sinne toteuttaa omaa itseäsi. No seuraava unelma, minkä mä haluan toteuttaa, on, että mä tuun Syyrian rajalta 3 kuukauden päästä todella hyvän materiaalin kanssa takaisin Suomeen. Kuvaajalle tietenkin osaaminen on, ylipäätään kun lähtee kuvaamaan, niin näkeminen, mutta sitten mä oikein tiedän, että onko sekään nyt. Mä näin vasta semmoisen dokumentin, missä oli kovia sokeita valokuvaa, joka kuvasi ihan helvetin hyvää materiaalia. Että tavallaan sen näkeminen, sielulla näkeminen, se on hyvä. Se on se, mitä tarvitaan. Mä luen paljon valokuvakirjoja, käyn niitä läpi. Netistä käyn paljon etsimässä erilaisia kuvaajia, jotka inspiroi mua. Katon niiden töitä ja sit vähän inspiraatiota niistä. Sitä kautta kehityn. Mutta kaikista tärkeää on kuitenkin se, että mä lähden kadulle kävelemään ja kuvaamaan. Ja kuvaa paljon. No siis kaikki kontaktit ja mentorit, mitä mulla on, niin on tietenkin todella tärkeitä. Ja nimenomaan just mentorit, ketkä ohjaa siinä, että ne on niitä henkilöitä, ketkä uskaltaa sanoa, että jos mun työssä on jotakin vikaa. Voi olla silleen, että paras kaveri sanoo aina, että no se on tosi hyvä kuva. Ja se on siinä, että sinne tavallaan sä pääset kehittyä, jos sulla on aina hyviä kuvia. Et sitten sellainen kuvaaja, joka tietää kuvaamisesta paljon ja mä arvostan sitä kuvaajaa paljon. Mä haluan myös kuulla, että mitä mieltä se on mun kuvista, niin se vaikuttaa aika paljon siihen, että se uskaltaa sanoa, että miksi kuva ei toimi. Tai että tämä kuva on tosi huono, että älä ota tollasta enää. Ja sitten poimii niitä hyviä puolia, mitä kautta sitten pääsee taas kehittyä eteenpäin. Että tavallaan pystyy loikkaamaan jonkun tietyn esteen yli silleen, että sulla on joku lukko jossakin. Että sä kuvaat tavallaan samalla tyylillä jotakin samaa asiaa koko ajan. Ja sitten toinen huomaa sen, että sä kuvaat koko ajan tätä samaa juttua ja se pystyy sanomaan, että ei enää. Et kuitenkin mä sain koulussa kun mä lähdin opiskelemaan valokuvausta, niin paljon uutta tietoa asiasta ja varsinkin dokumentaristisesta valokuvauksesta, että se on ollut meille melko tärkeä etappi sille, että on tavallaan on kasvanut siitä studiokuvaaja-alusta niin dokumentaristiseen valokuvaukseen, että tavallaan jäänyt se mainoskuvaaminen, mallikuvaushaaveet kokonaan pois, kun löysi sellaisen kuvaustyylin, mikä oikeasti voi ehkä todennäköisesti sillä voi vaikuttaa johonkin. Uskoo itseensä, ostaa hyvät kengät ja rakastuu valokuvaamiseen.